Me jätin viime videolla tosiaan siihen, että me saavuttiin kouluun. Jee. Ja nyt en olisi aika jatkaa. Ja tälle me varmaan tänne tultiinkin. Itse asiassa me asutaan... Mun koira haukkuu, mutta ihan sama. Tosiaan nyt täällä on talvi ja tässä on tämä oikein hienon näköinen koulu. Mä kyllä joskus teen tästäkin jonkun speedbuildin, että mä niin kun remppaan tämän koulurakennuksen kokonaan uuteen uskoon. Ja miten tää ei näytä hienolta, mä oon tiennyt tästä jo jonkun aikaa, mutta... Eli siis tosiaan morning free time, eli mä saan tutustua luokkalaisiin. Hei, sinä siinä. Sinä. Mikä sinun nimesi onkaan? Savanna. No. Puhu vaikka friendlysti sen kanssa. Friendly in grace. Minne matka sinulla? Saanko mä luokkalainen samasteini? Sul. Te keskustelette. Hei, meillä on se vapaa-aika, niin... Order food. Syö. Mene äkkiä syömään sen. Syö vaikka sen tyyppi. Se käveli. Niinku missä... siis... Mä en valita, jos sä haluat leikkiä lentokonetta, mutta... Jos mä näkisin tän in real life, niin... Mä olisin kuollut nimittäin... Tuo näyttää hyvin pelottavalle ja siis tämäkin näkyy. Joo, sun käsi voi olla katki juuri siitä kohdasta tai niinku, että joku juttu kuitenkin, että sulla ei ole sitä käden osaa tai jotain. Niin kuin hyvin mahdollista on, että tälleen tapahtuu, mutta... No silti, sinä olet vähän... Noah Kane. Mä pitäisin löytää täältä niinku principal, onko se principal? Oot. Esittäydytään sille friendlysti ja... Joo. No joo, mä tiedän. Syö. Siis syö. Sun aika loppuu kohta, jos et oo tehnyt vieläkään. Ei. 2 sekuntia ja sulla on tuon verran sitä ruokaa. Siinä onhan sulla jo nälkäpalkki. Joo, koulussa ei ole hauskaa, mä tiedän sen. Se ei edes oo sun. Nyt. Kiva. Morning class ends in. Missä on meidän aamuluokka? Täällä. Eli siis tänne me tullaan. Onkohan tää nyt meidän tunti? Vai onko se täällä? Sit. Mene istumaan sinne. Attent mat class. No mikä on mat? No katsotaan taululle. Tuu kyllä näyttää matematiikalle. Mutta niin näyttää tämäkin. Onks siellä matikan opettaja? Klas 2. Katten matklas. No. No. Okei, okay, osas menossa. Mä annan sulle free. Okei, okay, se on oikea luokka. Siis sulla on lyhyet tunnit, ai että. Noni, lunch. Vähän ruokailussa ollut nyt. Mutta ruokailussa, siis oikeassa koulussansa, et saa mennä ruokailussa vessaan. Ainakaan meillä ei saa mennä. Mie en tiedä minkä takia ei saa, mutta... No. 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 Niin. Menen nyt ensinnäkin ruokailuun ja siis...
mä en tiedä, meille vaikka sulla tulisi pissat housu, niin sä et saa mennä sinne vessaan. Joka on outoa, mutta no can do, no can do. Oisko meidänkin kouluruokailu niinku tän näköinen? Siis tää ois se niinku nami. Ranskalaiset. Niitäkö se niin hyvä syödä koulussa? Noni. Mutta ku study exam. Click a computer. Onks tää tietokoneita koulussa? Joku outo tietokoneen luokka. Missä täällä on niinku koulu? Study exam. Sulla on 2 tuntia aikaa syödä. Mä mietin, ja sulla on tylsää. Teikö olisi kriipille? Mä toivottavasti, että voit kuolla siihen. Siinä kohtaa tietokoneelle, että sulla on hauskaa. Joten nyt siinä sinne tietokoneelle ja jos sulle jää yhtään aikaa sen harjoittelemisen jälkeen, niin kovin mielelläni pelaa peliä, vaikka Sims Forever. Joo. Joo, toi ei oo hauskaa. Toi ei tee Simistä hauskaa. Et tosta sitä taloa nimittäin, siis toi on Sims 3. Mikä Tinder, toi on tuolla jotain. Joo. Joo, harjoittelen äkkiä. Se on 5 minuuttia. Et kerkeä pelata. Nyt. Sim. Joo, juokse sinne. Siis et ikinä kerkeä tunneille. Sulla menee kävellä se koko tunti. Sai Janse. Noni. Mene pelaamaan. Joo, siinä voit tehdä nyt huvia. Koulussa ei valitettavasti ole. No, mene pesemään käsiä. Se on... Ja pese vaikka hampaatkin koulussa. Sulla on niinku ärsyyntynyt fiilinki. Joten tähän voi kuolla. Koulu voi loppu, mutta mene pelaamaan videogameja. Tuon yhden tyypin kanssa tuonne. Pelaa vaikka Blickblockia, vaikka musta se ei oo hauska, mutta no can do, sen mielestä on vielä hauska, mut joo. Miksi tää kenttä näyttää tälleesta, tää muu näyttää tältaiselta suomalaiselta? Sinä juokset ne portaat ylös. Eikö siis alas, anteeksi. Pikla. Pidetä huvia täällä. Sulla ei ole kotona tietokonetta, joten... No itse asiassa. Mitä nyt te huolehtia itsestä? Mut siis hetkinen. Mä en oo muuten ikinä kattonut Simien sukupuuta, tuli vaan tässä mieleen. Niin katsotaan huvikseen meidän Simin sukupuutta, vaikka mä tiedän jo, että se ei oo mikään suuri asia. Siis mä tiedän, että se ei ole suuri se sukupuu. Siellä on vaan sen vanhemmat ja se. Tässä. Joo. Ja niin. Tässä se onkin, mutta se voi olla hyvin iso. Mutta mä tajuan, että tähän tulee vielä joku. Ja sitten tähän tulee joku kysymysmerkki. Ja tästä tulee tähän pari kysymysmerkkiä ja siitä tulee... Ja voiko se muuten mene silleen, että se lähtee niin kuin tänne silleen. Tähän tulee ja sitten siitä se tulee tähän. Sitten siinä on toi pinkki homma joo. Siis mun sukupuoli ei edes ole lähelläkään noin pientä. Joo. Tag.
16 päivää. Aa, joo, sulla, mut sulla. 101 päivää elettävänä ja sinulla taas sitten vuorostaan on 101 päivää eli... Aa, 101 päivää elettävänä ja meinaa sitä, että ne kuolee samana päivänä. Ah, kuulostaa ihanalle. Ja nyt, please, sun vanhemmat on jo huolissa susta, kun sä et oo tullut kotia kello 6. Joten nyt juokse sinne kotiin. Ensimmäinen koulupäivä selätetty. Kouluhan on siis oikeassa elämässäkin vaikeeta, mutta no, niin. Joo, tuota joo. Noniin, täällä taas Stone's Quartet Terrasse. Onko vanhemmat tehnyt täällä ruokaa vai pitääkö sinunkin tehdä? Ei kun yleensä mummot kokkaa vasikana. Joka meinaa sitä, että sinä kuukkaat meille, eikö sinä teet muuten Grand Mealin? Mitäs me halutaan syödä? Syydän tuota. Mutta siis täällähän on talvi enää kasvaa, mutta no, ei ne itse varmaan kasva nyt. Älä syö sitä. Oliko se tässä pöydällä? Oli tässä pöydällä vissiin. Me viime videossa otettiin näitä eeppisiä kuvia. Ei niillä sittenkään ole kovin hyvä puhelimen kamera, kattokaa nyt jotakin. Mut siis, ei, no ei oo pahoja, siis paitsi toi yksi kuva tossa on ihan hirveä, mut no. Niin. Kenes se on? Se on toi isän sormi siinä kamerassa. Ei se missään ei oo mut sitä ärsyttävää tonttua, jota mä vihaan eli kaiken. Siis tää keittiössä on tämä eeppinen, mutta se ei nyt kovin hienolta näytä, mutta no niin, kukkaa nyt. Tää kuolee kohta täällä nälkä, joten se viis. Se nukkuu. Anteeks, mitä? Siis kukaan ei nuku tähän aikaan päivästä. Siis illasta. Mutta joo, no niin, run. Kukkaa, toi kuolee kohta. Eikö siis, anteeks, se söi. No niin, ei. Siis uunissa. Uuni on pelottava. Siis toi on pelottava siellä. Savua tuli. Älä nyt. Siinä on sille... Tuolla on muuten Pepsodentti. Do ba di. La la la. La la la. Joo. La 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 la. Joo, ne simit on hyviä laulamaan. Takes over time. Noni, onks siellä kokaan nyt sen Grand Mealin? Joka vissiin vanhenee heti. Ei kuvaa, se on vieläkin uunissa. Älä nyt pidä se siellä uunissa, mulla alkaa nimittäin jo. Sinno. Joo. Jos olet vannut us, niin sitten minua pelottaa. Eikö siis, jos olet vanhus, niin joo. Sitten tämä pappa voi kysyä ne vaikka Grand Mealille. No niin, tehkää ne elämään liittyvät jutut, mitä tän pitää. Oh no. Sitä pelottaa, että joku ohjaa sitä, mutta näin ei kukaan ohjaa sitä. Aa, se pissasi jo. Kiva. No mikäs sulla nyt? Mä en sä oot väsynyt, vai nyt? Harmi. Sitten se meni nukkumaan. Syökää kaikki. Syö koko perhe oikeasti tässä. Syö.
tästähän olisi saanut hyvän kuvan. Jos mä teen joka jakso semmosen... Joo noin. Mutta eiköhän tähän lopeteta toinen jakso. Tässä jaksossa me käytiin yksi koulussa ja kaksi, jolla on nyt ollut tässä kotona sillaamassa. Mutta mä toivon, että piditte tästäkin videosta jälleen ja se on täältä erää. Bye, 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 bye.